vart, nu har ni sett det här rört. Mina damer och herrar, Julien silmät, kun vittelee ne plennä. Mun täytyy luottaa ja antaa vaan mennä. Vaikka en tiedä, haluatko sä enää. Mä olisin varmaan kertonut, että menestys ei ole kovin tärkeää. Vien tän äärirajoille. Hyvät naiset ja herrat, uusi Ylemmän höyhensarjan Euroopan mestari Eva Wallström! Se ei loppujen lopuksi ole mitään muuta kuin hetken aikaa hyvää oloa. Ja varmaan, niin kliseiseltä kuin kuulostaakin, niin mä olisin kannustan enemmän nauttimaan sit itse nyrkkeilystä, eikä niinkään tavallaan siitä tavoitteesta. Ja mä oon niin kuin aina ajatellut, että jos mä haluan jotain saavuttaa jotain, niin mun täytyy vaan tehdä niin suuri määrä töitä, että mä saavutan sen. Mut se ei mene ihan niin. Jos jotain haluaa liikaa, niin se monesti juoksee tiehen. Vien tän äärirajoille, äärirajoille, vien tän äärirajoille, sua varten. Se oli ihan tosi vapauttavaa, että mä oon antanut itselleni luvan suhtautua relaammin nyrkkeilyyn. Et aiemmin mä oon ajatellut, että mä annan periksi tai mä luovutan, jos mä kevennän treeniä. Nyt mä oon vuoden verran ollut nyt koulussa myös ja jotenkin sekin on tuonut semmoista niinku, tasapainoa tuohon niinku treenaamiseen ja elämään muutenkin. Et mä jotenkin ajattelin ensin, että jos mä menen kouluun ja näin, että sitkö mä luovutan. Että jos mä en harjoittele joka päivä 8 tuntia, niin että mä mukaan luovutan, että mä en tee kaikkea nyrkkeilyä. Mutta se ei ole mennyt niin, vaan tuntuu, että mä oon vaan kehittynyt ennestään nyt, kun mä oon uskaltanut vähän päästä irti ja päästä niin kuin langat vähän löysemmäksi. Kyllä pelotti hävitä ja mä luulen kaikkia nyrkkeilyä, että pelottaa se häviö. Siis kun mennään kehään, niin ei siellä pelätä sitä niin kuin vastustaja tai lyöntejä tai muuta, vaan häviöitä siellä pelätään. Jokainen nyrkkeilijä niin on itselleen nyrkkeilijä ja se on se identiteetti ja tavallaan se kaikki on kortilla, että jos sä häviät, niin sä et ole mitään. Mä oon käsitellyt aika paljon mentaalivalmennuksessa muun muassa just Musta se on aika tyypillistä jotenkin, kun jännitys nousee liian korkealle, että tulee vaan semmoinen olo, että mun ei pidä mennä tonne tai et jäätyy tai muuta. Niin mä uskon, että se on tosi tyypillistä, mutta ei mulla ole tullut nyt enää pitkään aikaan, vaan on jotenkin on vaan riemukasta, jo lämmittelystä lähtien. Ja joku näki, kun lämmiteltiin edellisen matsin ja niin kuin oli sillä, että eiks mä ota tosissaan tätä ottelua, kun mä nauroskelen tuolla takahuoneessa. Mutta ei se ole silleen. Se täytyy tuntua hyvältä ja kyllä urheilusta saa nauttia. Sanotaan, että urheilussa ei naureta, mutta kyllä urheilussa saa nauraa ja silti voi olla hyvä. Ja toisilla sopii, jotkut on juuri silloin hyviä. Kyllä mulla on tullut jostain semmoinen niinku, aito itseluottamus. Semmonen, en mä mieti kauheasti. Mä menen nyrkkeilemään ja mulla on vaan semmoinen olo, että ei ne voi mulle mitään. Tai sillä lailla, niin mä pidän, mulle ei edes tule se ajatus mieleen, etten mä mukaan voittais. Mä vaan nyrkkeilen. Mä nautiskelen ja mä uskon, että silloin tulee hyviä tuloksia. Vaikka mä oon nyt nyrkkeillyt hyvin ja näyttänytkin tai otellutkin hyvin, niin mulla on ihan hirveän paljon vielä annettavaa. Puhkean kohta kukkaan. Mm.